Oho. Nakki silmät. Ota Ronkainen sen aikaa, että näet sitä. Näkyy kolmonen, niin otettiin kesken. Älä mene sinne. Varos viippejä, hyvä, nosta ylös se, nosta ylös, noin! Nyt työnnät polvesta, työnnetään lähi ihan. Noin, ja nyt, älä anna sulkea. Pakita vähän. Ota lahkeesta kiinni, pakita vähän, varo! Lahkeesta kiinni, älä anna sulkea sitä. Nyt pitää purkaa taas. Varatteis viippi. Sama homma taas. Nostat ylös. Hyvä, nyt on auki. Nyt älä mene sinne, nyt olet lahkeesta taas. Hallinnut lahkeesta. Työnnät ne jalat sivuun siitä. Lahkeesta otat ja työnnät ne sivuun. Ota askeleen taakkeen, työnnät sivuun. Älä anna sulkea kaarni. Varat sweepe. Nyt sieltä ja lantio alas. Munat mattoon. Munat mattoon ja halaa päätä. Lähde purkaa sitä lievettä just sieltä. Varat koko ajan ettei se sukella sinne. Hyvä homma tekee koko ajan. Nyt sama homma taas. Homma lähtee tasalle. Lähdet purkamaan taas sitä. Kyllä blokkaasti käden noin. Nyt on auki. No ei tarvitse nostaa. Nyt askeltaakkeella niistä jaloista, jos saa gripit. Varoita tiedä minkä. Karva! Askeltaakki työnnät sivulle ne jalat ja sieltä ja lantio alas. Nyt sisään, polvi sisään sinne. Älä yritä sinne. Noin, ja nyt halaat päätä. Työnnät se polvi siitä. Kippa! Kaarti kiinni. Pidä postureita alhaalla. Stop! Tekään sitä samaa positiota. Tervetuloa. Vahvasti siinä päällä. Posturi alas. Hoi! Nyt haet sweep. Se sweep, mistä puhuttiin. Mitä Aleksikin tekee. Hyvä. Sieltä avaat kyynärpäistä sitä ulkopuolelta sieltä. Just noin. Harjan auki. Sviippaa vaan, se vaan istuu siinä. Hyvä! Sieltä! Just noin! Aivan, pidä koko ajan kiinni, että saat sen sieltä. Palauta! Lava. Älä päästä sideen. Jos meinaa päästä, niin käy kilppariin. Käy kilppariin! Nyt töitä! Pisteet tuli. Nyt teet tilaa sinne, muistatko mitä mä näytin sulle? Pidä se siellä. Käännyt sinne sideen. Just sinne teet tilaa. Noin. Ja molemmat kädet sinne. Toinen käsi kanssa.
Pääpuoleinen käsi kanssa. Se pääpuoleinen käsi kanssa samalle puolelle. Ja sitten siltaa. Käännyt sitä. Käsi väliin. Ja vaan. Ja vaan. Ja vaan. Nyt Jussi töitä, se vaan makaa siinä. Se ei tee yhtään mitään.